On kyllä ahdistava paikka. Aikana olet kyllä olla varttia. No niin, sit ollaan upseiden messissä. Selvästikin. Mä vaatan messissä sitten. Täytyy varmaan tällainen tarkentaa, kyllä niin. Sitä se näkee. Joo. No tässä ei hyötyä oli sylinteriä, tässä on tuommoista, että tiivistettyä sylinteriä. Minä ainakaan näin sylinteriä. Entäs päin nyt päässyt niin, sitten päästiin jo konehuoneeseen. Täältä ilmeisesti puuttuu toinen kone. Se on jonnekin myyty rautaromuksi. Tässä on sekin sähkökeskus. Sitten loppuukin alus. Tällaista miehistä on asuttanut tällaisessa paikassa. Puhuttu tuonne pitkälle, tämä tosiaan lempittiin jatkuu. Ah, ja viimeinen vessa.